Odotan kovasti sitä, että saisin nyt nimenomaan sitä uutta tietoa, koska täällä on nyt näitä ammattilaisia, jotka tietää siitä, että missä ne nuoret nyt sitten oikeasti liikkuu. No saada lisää tietoa kaiken näköisistä jutuista, mitä on, ja sitten vähän virikkeitä ja uusia ideoita ja toimintatapoja. Tässä on just päättymässä pikkuhiljaa tämä meidän Turun tyttöjen talon blogihanke, eli se on nyt huhtikuun loppuun asti, niin tulin oikeastaan aika suurillakin odotuksilla saamaan uusia ideoita niin kuin seuraaviin jatkohankkeisiin. Odotuksia oli saada niin kuin lisätietoa, että mitä muuta on sosiaalinen media kuin ne, mitä on tähän asti tuntenut. Eli nyt on vihko täynnä kaiken näköisiä uusia sanoja, kauhean into päästä nyt sitten töihin tai itse asiassa kotiinkin niitä kokeilemaan ja katsoa, että mitä ne on. Eli löytää justiin ne väylät, missä nuoret tällä hetkellä on. Mulla on niin kuin ollut aika isotkin odotukset, mitkä on kyllä tuntuu, että tulee varmaan täyttymään, että et kun mun työnkuvaan kuuluu mun mielestä tästä nettisaappaasta vastaaminen, ja en ole niin kuin verkkonuorisotyön mikään erityisosaaja ollut aikaisemmin, että tarviin päivitystä tosi paljon ja uutta tietoa ja näin. Mulla on semmoinen olo, että täältä tuun sitä saamaan jo aika paljon saanutkin. Kyllä se on toi sosiaalinen media nuorisotyössä, että se on ehdottomasti, että nyt juuri käytävä keskustelu tuolla tuosta pelaamisesta, niin toki kiinnostaa mua henkilökohtaisesti, mutta jos ajattelee työn kannalta, niin mä en usko, että mun työnantaja on välttämättä valmis vielä tällaiseen. Tosi paljon virikkeitä ja ideoita nyt on. Mä oon kirjoitellut kalenterireunan, että kokeile tota tai kysy nuorilla tätä, että lähetetäänkö mukaan tähän. Jo nyt tuli tämä NHL 14, niin liikaa, niin heti tuli mieleen, että hei, mähän kysyn nuorilta, että jos ne lähtis kokeilemaan sitä. Meillä puhuttiin kaikista verkkotietokonepeleistä ja semmoisesta, niin se on varsin mun niin kuin mielipiteitä siitä, että se ei ole pelkkää pelaamista, vaan siellä oikeasti niin kuin saa sosiaalisia kontakteja enemmän kuin mitä mä olin osannut ajatella. Koska esim. Mun veli pelaa tosi paljon ja sitten nyt mä ymmärrän häntä myös enemmän siinä. Toi Pinterest, Instagram, Google Trends-palvelu, sitten nämä diginatiivi, se oli ihan mielenkiintoinen noista niin kuin mainoksen takana justiin näistä niin kuin kuvien vaikutuksesta, niin kuin viestin perille menoa ja muuta. Eli yksi oli esimerkiksi toi ei-vihapuheli juttu, missä me ollaan tosin organisaationa ihan virallisestikin mukana, mutta lähdettiin jo kehittämään kirkon nuorisotyön neuvottelupäiville juttuja. Ja tämä oli musta ihana tieto, että tosiaan vain 17% on aktiivisia toimijoita verkosta, niin mä saan ehkä siihen itselleni niin kuin nukun yöni paremmin, kun mä oon miettinyt, että miten mä 100-prosenttisesti tavoitan nämä nuoret. No mä uskon, että osalla osallistujista tuolla varmasti olisi ihan tarvetta sellaiselle, että näytettäisiin esimerkiksi just noissa työpajoissa, näytettäisiin se, että miten tämmöisiä tilejä luodaan, miten luodaan tili Twitteriin, miten siellä pitäisi toimia. No kyllä ne varmaan voisi olla sillä tavalla, että tästähän saisi ihan mukavan Facebook-ryhmän, tämmöisen sisäisen ryhmän näistä osallistujista. Eli olisi kiva jatkaa sitä vuorovaikutusta nimenomaan niin kuin verkossa tämän porukan kanssa. Totta kai nyt tarvitaan lisää niin kuin syvennystä tähän, että niin kuin nämä on nyt tämmöinen pintaraapasu, että nyt sitten niin kuin huomenna varmaan pääsee niin kuin niihin sisälle paremmin.